Suomen missionär Olli Olenius, Polva Maareko Kutusesta. Suuren nätälä, teisipäivä. Ja loen meille Matteuksen evankeliumi, peatykistä 26 ja 27. Aka Jeesuse vangistajat viisitta ylenpreester Kaifasse juurte, kun olit kokunenut kirjatuntijat ja vanemmat. Petrus järknes talle eemalt, kuni ylenpreestri oveni, läks sisse ja istus maha teenijatte juurte, ja nähä kuitas asi loppep. Aka ylenpreestrit ja terve suurkohus otsit valetunnistust Jeesuse vastu, ette ta surmata. Ent ei leitnut, kuiki valju valetunnistaja, et astus ette. Viimaks aka astusit ette kaksi, kes ytlesit. Tema on lausunut, mä voin Jumala templi lammuttata, ja 3 päiväkaa yles ehittata. Siis ylenpreester tousis pysti ja ytles Jeesuselle, kas sai vasta mitäkin selle kohta, mitä neet sinun vastu tunnistavat. Aka Jeesus vaikkis. Ja ylenpreester ytles talle, mä vannuttan sint elava Jumala ees, et sä meille ytleksit, kas sinä olet Messias, Jumala poik. Jeesus vastasi talle, neet on sinun sonat, ometti ytle minä teille. Siit peale te näette inimisen poja istuvat väe paremmal kääl ja tulevat taeva pilvetel. Siis ylenpreester kärittas oma roivat lohki ja ytles, ta on teottanut pyhatust, mis tunnistajait meil veel on vaja, vaatta, nyt te olette ise kuulnut pyhatuse teottust. Mistä ja arvatte? Aka nemad kostasit, tal on surma syy. Siis nad sylittaksit Jeesuse näkku ja peaksit tätä rusikatteka, monet aka loit tätä keppika ja ytlesit, ytle meille profeetti viisil Messias, kes on se, kes sint löi. Petrus istus aka väljes ouvel, ja ta juurte astus yksi teeniä tytruk, ja ytles, kas sinä olet galilealaaselle Jeesuseka? Aka tema salkas kaikki ees, ma ei muista, mitä sä rääkit. Kui ta läks ära värava poole, näki tätä teeniä tytruk ja ytles neille. Kes siellä olit? Tämä oli naatsaralaase Jeesuseka. Ja taas salkasta vanteka, ma ei tunne setaa inimestä. Ysnä varsti ytles aka seal viipijat Petruselle liki astutes. Tõesti, ka sinä olet yksi nende seast, sest sinu koneviiski annab suora. Siis hakkas ta hirmsasti sajattama ja vantuma. Ma ei tunne setaa inimestä. Ja kohe laulis kuk. Ja Petruselle tuli mieltä, mis Jeesus oli öölnyt. Ennen kuin kuk laulab, salkab sinä minu 3 korta ära. Ja sealt lahkutes puhkesta kipetasti nutma. Aka varahommikul langettasit koik ylenpreestrit ja rahvavanemmat Jeesuse kohta otsuse, että tuleb surmatta. Ja viisitta aheltatult ära ning antsit maavalitseja Pilaatuse kätte. Kui siis tema reet ja Juutas näki, että Jeesus oli moistettu surma, kahetsesta ja viisneet 30 hoperahaa ylenpreestritelle ja vanemmatelle takaisin, yöltes. Mä olen teinut pattu, olen syytty vere ära antnut. Nemad aga vastasid, mis see meie asi on, vaata ise. Ja visattut hoperahat templisse maha, Juudas elmatus läks ära ja poos enese üles. Aga ylenpreestrit ütlesid neid hoperahasid üles korjates. Neid ei tohi templivaramusse panna, sest see on verehind. Nad võtsid nõuk osta nende eest pottisepa pollu matmispaikaks muulastele. Seepärast huutakse seda poldu verepolluks tänini. Siis läks täide, mis prohvet Jeremia kaudu on räägitud, ja nad võtsid 30 hoperaha hinna, mille väärilliseksi Israelin lapset ta oli hinnattanut. Ja antsid need
pottisepa pollu eest, niin kuin issant min oli käskinyt. Jeesus on Jumala poek, siis sama kuin Jumala. Tänään me kohtumme Jeesuse juutite kohtu ees. Elmisel ohtul ennen kuin Jeesus löyti risti, mangistatti Jeesus Getsemaani aijas, kun Juutas Iskariot, saattan voimus, oli petnut Jeesuse ja juhtinut juuti ylenpreestri soturit Jeesuse juurten. Getsemaani aijast Jeesus viiti niin öelty Sanheriti ette, missä oli naku juutitte riikikoku, 70 austattut juutimehe ette, ketä juhtis Jerusalemin templi ylenpreester Kaifas. Otsus oli jopa teitut. Jeesus peab surema. Aga nyt peaks leidma sellele pohjuse. Üldiselt meie süütlusele leidub küll pohjuset, kun meie elu uuritakse. Aga Jeesuse syytlusele ei ollut niin lihtne leida pohjust. Ei ollut abielurikkumist, tai ollut varastanut, tai ollut epäasiallikult käyttynyt. Mitmet proovis valettata Jeesusesta. Aga juuti kohtu ees oli syyttu, hea mees. No viimaks leitub oikea syytlus. Tää oli yhden korra konellenut. Mä voin Jumala templi lammuttata ja 3 päiväkaa yleis ehittata. Jeesus oli tekelikkuut opettanut sellest, kuitas Jerusalema templi tähentus tulee jäämä ära, kun tema annab tema iseenda viimaiseksi leppingu ofriks ja ehittab uue leppingu templi tema omast ihust, kirikkust, mille liikmeid ne olemme. Pole ime, et ylenpreestrille ja Sanhedrinille se polnut hea uutis. Nende toimetulek ja autoriteet põhines Jerusalemi templille. Ylenpreester vihastub ja paljastab, mis neid oli Jeesuse opetuses teinut vihaseksi. Mä vannuttan sint elava Jumala ees, et sa meille ütleksid, kas sinä olet Messias, Jumala poeg. Jeesus oli opettanut, nagu see, kellelle voim on. Jeesus oli opettanut iseendast, nagu tema oleks se Messias, se Jumala poeg, Jumalaga yksi. Ja siis Jeesus vastab ylenpreestrille, että tema on se profeet Danieli ennustuse inimese poeg. Viimaste aikate ylenpreester, kes on Jumala paremmal käel. Juutite kohtuistunki otsus on surmamoista Jeesus. Pohjus, ta on teottanut pyhatust. Ja kohtuotsus oli oikein. Väliä arvattut siis, kun Jeesus oli se, kestema ytles olevat. Jeesus muistetti hukka. Aga yksi kord Jeesus tulee hukka moistma, need, kes teda hukka moistsid. Tänäisen päivän Bibliloos kohtamme kaksi Jeesuksen jüngrit, kes on tema petnut. Apostel Petrus salkab Jeesuse jopa 3 korda. Õudne tegu. Aga Petrus kahetseb ja leiab tagasi armullise Jeesuse juurte. Juutas Iskariot on petnut Jeesuse, kui saatan läks temasse. Ta müüs Jeesuse ära orjahinnast 30 hoperaha. Hiljem
Juutas kahetsepka ja proovis anda rahat takaisin. Leppittada isetemaa en napattu. Aga Juutas jäi loottusetuks tai leidnut takaisin armullisen Jumalan juurte, vaid sait surma oma käe kautu. Ja Peetrusen ja Juutasen saattuset on aktuaaliset meillekin tänä päivällä. Koik me olemme Jeesus ja Petturi kohdalla, kuin me pole alatti Jeesus ja tahet järkinut. Ja nyt kysymys on sinulle. Kassa kahetset sinu pattute eest ja kassa otsit armullist Jumalat. Ärä jää loottusetuks naku Juutas, sest Jumal tahaa olla sinulle armullinen. Sest Jeesus toesti on se viimeiste aikate ylenpreester, kes kohut moistab sind vapaks. Palvettamme. Kuinka väellinen ja ikävenen Jumal. Aitta meille Kristuse kannattust nonta pyhitseta, että me sinun juures anteeksi antamisen leijamme. Se tapalumme Jeesus ja Kristuse, meidän Isäntä läpi. Amen.